Не думала об уменьшении, нет. What's your favorite part of the body? I think. Oi. I don't want to hear. The man on the bicycle was just looking at me like what she's doing in the car. Oh, thank you, yes. Thank you very much. And thank you for sharing the live. Yeah. Guys, I like all the questions are basically the same. The same questions all the time. Do you like games? Actually, I do. Actually, yeah, I need to learn how to play games because I think it would be nice content for like live streams and in general. But I need to start with something. Ootko suomalainen? Siis mä en oo suomalainen, mutta mä asun Suomessa ja puhun suomea ja asun täällä puolet mun elämästä. Ehkä mä voin kutsua itseään jo suomalaiseksi osittain. Sä oot niin kaunis, kiitos. Thank you very much. Ootko Olevelinan vieressä? Joo, mä oon täällä Olevelinan vieressä. Mulla on jo kauhean nälkä oikeesti. Mä haluan mennä syömään. Paljonko kello on nyt? Haluatko joku kertoa paljonko kello on nyt? 16.51, okei, eli lounat ei ole enää saatavilla. Olisi kyllä hienoa. Kiinnitä huomiota aina jotain niinku isoja juttuja. Eikö se ole kiva, että ne ihailee? No, en tiedä. Se kyllä tuntuu ihan ok. Onko sulla 100% luomut? On. Mä en oo koskaan tehnyt mitään kauneusleikkauksia. Mä en oo koskaan käyttänyt mitään fillereitä. Eikä siis mitään botoksia. Mä oon tosi ylpeä siitä, että mä pidän semmoista luonnon kauneutta, jos mä voin sanoa tolle. Moi! Hi from Sweden. Aika isot on tornit mun takana. Onks kukaan aavistellut mua? No, mitä mä voin sanoa? Mä en oo kauheasti käy edes missä yökerhois. Mä oon tommonen kotihiiri ja tykkään olla niinku kattoo Netflixiä sohvalla, niin
sen takia varmaan näitä tilanteita ei ole tapahtunut kovin usein. Mutta jos mä olisin niin ehkä enemmän ulkona, niin mä oon 100% varma, että jotain tapahtuisi. Mutta mä vaan en tiedä. Jo lapsena mun vanhemmat on aina kertonut mulle, että pitäisi olla tosi varovainen. Ja mulle ehkä jäi vähän traumat mun päähän, koska mä en halua, että mitään tapahtuisi mun kanssa. Niin sen takia yritän olla aina kotona iltaisin ja välttää tilanteet, jossa voi olla turvaton fiilis, mutta joo. Oh, thank you for the roses. Thank you for the roses. Thank you very much. Mitä suhteista? 50-50 suhteista? No, mulla on kuitenkin venäläiset niinku juuret ja mulla on vähän erilainen niinku kulttuuri siinä mielessä, että mä pidän niinku miehenä ja mun mielestä